Terve ja tervetuloa Kettomasen kotikulmille Kortepohjaan. Täällä oli tämmönen Suunta Jyväskylän sprinttitreeni nimeltä KP Kettosprintti. SM-sprintti viikon maanantaina. Vähän ylimääräistä sprinttiä. Ykkösväli oli heti tämmönen, että katsoin, että Jaana, tässä on vaan yksi tämmönen vaihtoehto, mutta jälkikäteen kun katsoi noita reitinvalintaratkaisuja, niin tossa olisi päässyt viivaakin pitkin, että olisi voinut vaan kiertää tuosta tuollaisen pikkumökiin. En huomannut niinku yhtään Katsoin vaan, että joo, tässä on tää tie blokattu, että pitää kiertää oikealta. No ei siinä, en suunnistaessa onneksi tajunnut virhettä, olisi muuten voinut alkaa vähän ärsyttää. Mutta kakkonen oli heti sitten myös aika paha, että oli noita kiellettyjä aitoja laitettu kyllä tosi paljon. Tässä on vähän värin mukaan, että mitkä aidat on ollut missäkin vedossa käytössä. Että joissain kohti, jos on ollut kahdessa vedossa, niin sitten saattaa näkyä vaan toisella värillä. Mutta aika pitkään mä kattelin ja sitten huomasin, että joo, ei tonne niinku rastipihalle muualta pääse kuin tuolta oikealta takaa ympäri. Että noi kirkkaapunaiset viivat, mitä tossa on, niin ne oli myös tässä vedossa käytössä. Ja tossa äsken huomasin, että ei ole kartta välttämättä ihan ajan tasalla, kun toi pusikko tuossa talonkulman takana ei ollut ihan tollanen, niin osasin sitten aavistella, että ehkä on jotain muutakin muuttunut täällä maastossa vielä kartoituksen jälkeen. Onneksi suuret linjat oli aika hyvin päivitetty tähän reeniin. No kolmonen ties, että ei tuolta pihalta tosiaan muualta pääse pois kuin samasta kulmasta kuin äskekin. Ja siitä kun katsoo, että miten kolmoselle pääsisi, niin oli aika selvä lähteä tuolta koulurakennuksen oikealta puolelta. Tää oli vähän tämmönen, tästä kun katto kulmaa taakse, niin vähän näytti, että onko täällä mitään keltaista väylää, mutta olihan siellä just niin kuin pitiikin. Nyt oli sitten vähän pidempi pätkä, että pysty lukemaan eteenpäinkin tätä rataa, mutta eipä tossa ihan heti seuraavilla veleillä ollut mitään ihmeellistä, niin en sitten lähtenyt sen pidemmälle miettimään. Tässä nyt oli tämmönen pieni huolimattomuusvirhe, että en tajunnut nurmea leikata tosta ja en tiedä, olisiko tääkin pitänyt vaan sit mennä tuolta nurmikolta ylös, mutta joo, tää oli selkeä pätkä. Treenissä oli 3 vetoa, olisiko ollut jotain 1,5 ja 2 kilsan väliä suunnilleen, mutta itse tein ihan PK-vauhilla kaikki putkeen. Kun oli viikonloppuna ollut se 3 kisastarttia 2 päivään, niin en nyt ottanut sitten 3 kovaa päivää putkea siihen väliin. Muutenkin viikon tarkoituksena palautua vähän tonne SM-sprinttiin ja maailmancupin finaaleihin. 4 olisi ollut vaihtoehto mennä tuolta tietä pitkin oikealta, mutta sitten ajattelin, että kyllä tästä suorempaa on lyhyempi, mutta eihän meinannut päästä tätä mäkeä ylös. Oli aika märkä keli ja kun oli kevyttä reeniä tekemässä, niin oli ihan peruslenkkarit jalassa. Sitten tässäkin niin olisi ehkä vaan pitänyt kiertää tää mäen nyppylä. No en tiedä, ihan sujuvasti toi näköjään meni. No tästä rastiltakaan ei ollut muita vaihtoehtoja kuin lähteä tonne oikealle päin, koska toi vasemmalle reitti oli tässäkin vedossa suljettuna. Vaikka tossa nyt näkyy vaan tuon viimeisen vedon värillä se. Tää oli aika selkeä väli tosiaan, mutta sitten seuraava väli oli sillai vähän haastavampi, että toi rastialue oli tommonen aikamoinen labyrintti. Ja vaikka periaatteessa tiesi, että kyllä tää tältä oikealta on lyhin, jos vaan kaikki on niin kuin on kattonut, mutta vähän kuumotti, että onko jäänyt jotain huomaamatta, että tuolta oikealta ei vaikka pääsiskään tonne pihalle. Mutta katsoin sit vielä vähän pari kertaa uudestaan ja ajattelin, että kyllä sieltä pääsee.
sieltä löytyi oikeat portaat ja toi rastille meno oli, vähän mietin, että lähdenkö tonne portaisiin vai luiskaa, mutta juoksin sitten luiskaa pitkin ja sitten ei tässä jaksanut kääntyä, niin jatkoin siitä läpi portaisiin. Varmaan oikeastaan aika hyvä optimi tollanen, että pystyy vetämään tollasen loopin tuolta. No sitten seiskalle noi rastin oikealla puolella näkyvät säpitykset taisi olla tässäkin vedossa säpissä tai no en muista oliko, mutta ei varmaan ollut edes, mutta joka tapauksessa se ainut vaihtoehto oli mennä täältä vasemmalta. Aika pitkän kierron joutui täältä tekemään, mutta hyvin selvä väli kuitenkin, kun oli vain yksi reitinvalintavaihtoehto. Mutta oli tässä ensimmäisen vedon aikana jo tullut tää reenin luonne selville aika hyvin, että välillä on aika tollasia tiukkoja paikkoja. Sitten taas välillä tulee tällaisia yksinkertaisia välejä, mutta koko ajan pitää olla hereillä, kun voi tulla aika vaikeita tapauksia sit vastaan milloin vaan. Maaliikin oli vain yksi vaihtoehto, kun tuolla oli toi maalin vierestä tie pistetty poikki. Piti nousta noin portaat tosta oikealle. Nämä oli ihan mukavat portaat kiivetä. Hyvin mahtui jalka tuohon askelmille ja sopivan loivat, niin oli kivat. No siellä näkyykin sitten jo maali. Ensimmäisen vedon maali, ei ollut muuten maali vielä. Tämä oli ensimmäisen vedon viimeinen rasti. Ja sitten tuolla nyt näkyy kartalla maalikin. Ihan mukavasti meni tää ensimmäinen veto muuten, paitsi ykköselle aika todella iso pummi heti, mutta sen jälkeen sitten tuli kaikki optimivalinnat. Jatkoi tästä vaan sitten suoraan samoilla vauheilla siihen seuraavaan vetoon, kun ei ole tapana pitää PK-lenkeillä mitään palautuksia. Terveisiä vaan noille, olisiko nämä kaverit tässä jotain palautuksista huudellutkin. Mutta joo, seuraavaan vetoon. Ykkönen selvä, viivaa pitkin vaan. Tästä ihan suoraan. Piti vaan varoa vähän noita pyöriä. En tainnut kaataa yhtäkään. Ja sitten tässä ykköselle mennessä katsoin, että kakkosvälikin on kyllä selvä homma. Että sai aloittaa sillä aika huoletta tässä. Ja tässä tämä ensimmäinen oli kielletty tässäkin vedossa, niin siksi kiersin täältä. Taas tuli toi yllättävä puska tuohon eteen. Mutta sitten toi kirkkaan pinkki tuossa vasemmalla ei ollut tällä vedolla, niin tää oli selkeä väli. Sitten katsoin, että kolmosellekin on oikeastaan vaan alussa vaan yksi vaihtoehto, että kun tuolla toi, ei nyt näy vielä karttapalalla, mutta on vaan yksi paikka, mistä pääsee tuon tie yli. Niin oli aika selvä homma, että sinne se on mentävä. Että ihan sama, missä rasti on. Ja rastillekin pääsit suoraan siitä tieylityspaikalta. Niin tämäkin oli tämmöinen yksinkertainen tapaus, mutta sitten seuraava väli olikin aika haastava. Tässä olisi ehkä pitänyt jo aiemmin lukea sitä väliä vähän tarkemmin. Tähän mä tajunnut, mä katsoin vaan, että jaa tommonen peruslyhyt väli. Ei mitään ihmeellistä. Sitten kun aloin tuossa rastia lähestymään ihan varmaan selvästi tällä suojatien tällä puolella vasta huomasin, että tuossa kolmosrastiympyrä reunalla tommonen kielletty säpitys, että siitä mä olin ajatellut mennä ja
Ja ei tuolta oikealtakaan pääse, kun sieltäkin on säpitetty tommonen pieni kuja, niin ainut vaihtoehto oli sitten lähteä täältä takakautta vasemmalta kiertämään. En muista ihan tarkalleen, että missä vaiheessa lopulta huomasin ainoa mahdollisen reitin, mutta ei se paljon ennen kolmosrastia ollut. Edellisvälillä olisi ollut kyllä aikaa sitä lukea tarkemminkin. No sitten tiesi, että ei tältä pääse mistään muualta pois, niin vitosellekin lähettävä tuolta samaa reittiä takaisin. Ja rastivälin loppu varmaan kannattaa sitten mennä vaan kevyen liikenteen väylään. Ei lähde kikkailee tonne sisäpihoille, kun lyhin reitti tuolta tien reunaa ja tosi selkeä. Tässä olikin sitten hyvin aikaa lukea kutosväliä. En mä siinä ihan maaliasti päässyt. Palataan kohta syihin miksi, mutta sen mä hoksasin, että taas täytyy hyödyntää oikealla näkyvää tieylityspaikkaa, että muualta ei taaskaan tätä tietä pääse ylittämään. Rastivälin loppu. No, sitä mä en vielä tässä jostain syystä ehtinyt lukemaan. Ehkä tää rastiotto oli sitten niin tiukka tänne puiden väliin tai jotain, mutta olisi voinut ehkä tehdä kutoselle rastille asti suunnitelman valmiiksi vähän aiemmin. Et nyt sen aika oli vasta tässä kohtaa, kun oli jo lähtenyt vitoselta. No ihan aikana huomasin, että tuolla toi rastiväliviiva vasemmalla puolella tommonen kielletty, että sinne ei ole asiaa. Ja sitten tossa toi toinenkin kielletty, että pakko kiertää tuolta jostain oikealta. Sitten mä aloin miettimään, että miten toi on toi kaksitasoinen alue tossa. Miten se menee, kun periaatteessa kartan mukaan tosta pääsis tuo alueen ihan vasemmasta kulmasta vaan suoraan sinne ylätasolle. Kun noi kolmiot ei mene tonne ihan muuriin asti ja sit tossa toi katkoviivakin tollain vähän irti tosta muurista. Sitten mä ajattelin, että no ei se tonne kyllä varmaan pääse ja vielä oli noi kolmiotkin väärää suuntaan ja sitten mä ajattelin, että no nämä portaat nyt näyttää siltä, että täältä varmaan pääsee tonne ylätasolle. Ja niinhän ne olikin. Tuossa on varmaan käynyt just, kun joku on tiedostoa käsitellyt, niin kääntynyt vahingossa noi kolmiot väärään suuntaan, mutta eipä siinä. Se oli vaan semmonen pieni hämmennys. Sieltä löytyi sitten kuitenkin lopulta optimireitin valinta. Ja seiskavälikin oli aika selkeä, niin sit sai vähän pientä hengähystä tässä, kun meinasi aivot räjähtää tuossa edellisellä välillä. Tää kartta on aika vanha, niin silloin kun tää kartta on tehty, ei ollut varmaan edes noita uusia kaksitasoisia symboleita. En ole ihan varma, mutta se voi vähän selittää, miksi toi ei ole ihan sellainen, mitä sen pitäisi olla. No sitten seiskalle tosiaan, niin kuin sanoin, niin helppo väli. Ja tässä kattelin 8-väliäkin, niin löytyi siihenkin paras reitin valinta aika äkkiä. Vielä vilkasin tosta lähtösuunnan, että tuohon talon kulmalle tähtää lähtiessä. No siitä vaan suunta kohti sitä talon kulmaa, jonka oli jo vilkassut ja tonne kiellettyjen alueiden välissä menevälle kujalle. Ja tässä välissä iso kiitos kaikille kanavajäsenille ja niille tiedoksi, jotka ei vielä kanavajäseniä ole, niin sieltä tosiaan löytyy selostamattomia videoita, jotka on vain jäsenille
tarjolla, niin jos haluaa tukea suomalaista sprinttisuunnistusta ja samalla saada itselleen vähän lisää katseltavaa ja kuivareenimateriaalia, niin ei muuta kuin jäseneksi. Se on joku vajaa 3 € kuussa ja voi lopettaa milloin vaan. Tästä koitin leikata mahdollisimman suoraan tonne seuraava autokatoksen kulmalle, mutta tietysti autoja nyt oli pikkasen tiellä, ei oltu Kortepohjan parkkipaikkoja tyhjennetty tätä varten, mikä on ihan ymmärrettävää. Siitä katsoin vielä, että jää auto alle. Kannattaa muuten muittekin muistaa, että kun tuolla sprintti suunnistaa, niin ettei jää auto alle, koska se ei ole yhtään mukavaa. Ja ne ei välttämättä tajua, että tämmöisiä suunnistajia sinkoilee ees taas. Tossa rastilla mietin, että oliko se rasti tässä vai ei, ja sitten huomasin, että lippu oli vaan tippunut maahan, että kyllä mä olin ihan oikeassa paikassa. Ei vaan heti osunut silmään. Seuraava vedon ykkösväli olikin sitten aika haastava, että tuossa meni toi koko matka sitä väliä lukiessa ja tuli siihen lopputulokseen, että aika pitkältä pitää kiertää, että tosta ei suoraan vasemmalle pääse ja ei pääse portaita alas, että täältä aika kaukaa takakautta pitää lähteä ja sitten tuossa vielä toi mikä Sale vai mikäli ostoskeskuksen jälkeinen kujaakin säpitetty, niin pitää kiertää tuolta viimeisen rastin kautta ja sillai. Mutta nyt joku tarkkasilmäinen katsoja varmaan miettii, että minkä takia mä kierrän noin kaukaa, että tästä olisi voinut vaan mennä suoraan tuonne vasemmalle joko tuolta katosta pitkin tai sitten tuon pienen aidan yli. No, en huomannut. Mä vaan taas katsoin, että tässä on pistetty tietukko. Vähän sama kuin siinä ensimmäisen vedon ykkösvälillä. Että tie on pistetty tukkoon, niin sieltä ei mennä. Ja koska eihän mä ollut sitä vieläkään en tiennyt, että siinä ykkösellä olisi päässyt suoraan, niin en osannut varautua, että voi olla tämmöisiä. Siis ihan niin kuin omaa hölmöyttä tietysti. Että toi oli kyllä reeniratamestareilta tai ratamestarilta tai joltain niin aika hyviä temppuja, että heräilee vähän SM:iä varten ja sieltä tultiinkin sitten aika kivasti ohi, kun lähdin kiertää sitä taloa. Mun mielestä reeneissä on ihan hyvä, että kaikkea tollasta. Ja siis kyllähän kisassakin voi hyvin olla tollasia jekkuja, että ei voi ikinä tietää. No tää oli käytännössä sama väli toiseen suuntaan, kun oltiin ekalla vedolla tultu. Sama rastikin tossa. Ja seuraavalle rastille oli taas tää sama kielletty tossa oikealla, että ei pystynyt menemään ton pihan läpi. Niin tässä oli sit vaan yksi vaihtoehto. Nyt lähdin kiertää tota rinnettä tosta. Tuli sellaista suunnasta, että ei saanut oikein vauhteja siihen, niin ajattelin, että parempi kiertää. Nelosväli olikin sitten taas aika kuningasväli. Oikeastaan koko ajan tässä kolmosta lähestyessä luin sitä ja koitin löytää, että pääseekö jostain sillai vähän suoraviivaisemmin. Et oli mulla toi koko vasen valinta, johon on lähdössä, niin sillai tiedossa koko ajan, mutta sitten mä koitin katsoa, että löytyisikö oikealta jotain vaihtoehtoa. Ja eipä sieltä oikein löytynyt, että oikealta jos lähtisi, niin joutuisi kiertää rastille tuolta aika kaukaa. Tuolta ihan takakautta. Tuolta karttapala ihan oikeasta yläkulmasta. Tälle mä oon taas missannut jotain. Mutta täältä kautta pääsi ihan kätevästi tollain pujottelemaan. Taisi olla selkeästi lyhi valinta. Joo, tää oli tuttu reitti. Ekalla vedolla tultiin just täältä ja itse asiassa samalle rastillekin nyt menossa, mutta nyt on vaan eri kielletyt, niin pääsee vähän eri reittiä sinne. Nyt mä olin tälläkin alueella vähän fiksumpi ja en lähtenyt tonne portaisiin.
otin suoraan rinteitä tästä alas. Ja sitten vaan olin kattonut tuolta, että seuraavan talon kulmalta vasemmalle ja sitten käytin tämän ajan tässä tuohon vitosvälin lukemiseen, koska siinäkin oli sillä vähän kyllä luettavaa. Sitten kuitenkin aika äkkiä löysin sieltä sellaisen kivan reitin. Nyt tossa ei karttapalalle oikein edes mahtunut, että miten tuolta oikean kautta olisi päässyt, että sieltä olisi joutunut kiertämään tosi kauas taakse. Mutta huomasin kuitenkin tässä sitten, että tossa tuo olivivihreä ja talon välissä on tommonen pieni katoskaistale, mistä pääsee. Nyt mä olin jo vähän niinku oppinut, että täällä saattaa olla tällaisia, kun oli just siinä yhdellä välillä porukka tullut takaa ohi, niin mä sitten kyllä tajusin heti se homman nime siinä, että mitä oli tapahtunut. Mutta vitonenkin oli tuttu paikka tästä. Katoksesta olin mennyt jo 2 kertaa aiemmin tässä reenissä. Pystyi menemään aika sujuvasti ja 6 osui heti silmää toi reitin valinta. En ollut tossa ennen viime katosta oikeastaan sitä kattonut, että siinä heti katoksen jälkeen vaan vilkasin ja osui heti silmää toi melko suoraviivainen reitti tästä aitaa ja taloa pujotelle. Olisi tuolta voinut mennä vasemmaltakin, mutta olisi pitänyt lähteä rastilta ihan todella kauas taakse. Eli se olisi ollut kyllä tosi paljon pidempi. Tuossa oli vähän ikävästi jätetty auto tielle, ei ollut mietitty yhtään suunnistajia. Sitten tutulle pihalle. Nyt oli sentään ihan oikea syy mennä sinne. Siitä vähän nössösti aidan yli, kun ei uskaltanut nurmikolta hypätä ja rasti näkyy suunnilleen siitä ja maaliikin oli vaan tommonen aika suora reitti. Ja taas nössö aidan ylitys. Tässä vaan oli noita autoja niin pahasti tiellä, ettei oikein siitä terveiset Arttu Lindqvistiltä kaikille katselijoille, että tilatkaa kanava ja sille. Mutta joo, autot oli tiellä, niin ei oikein nähnyt, että mihin tässä pitää tähdätä. Niin tuli vähän tommonen epäsujuva viiva. Että kyllä tossa varmaan muutama sekunti tuli ylimääräistäkin. Mutta siinä on reenin maali. Kiitos tästä reenistä. Oli kyllä niin kuin yksi hauskimmista reeneistä vähän aikaa. Ja kiitos katselijoille ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!